Ja seuraavaksi arvomme SAP-asiakaspäivän 16. marraskuuta 2011 arvonnan voittajat. Ja kolmas palkintona T1 Usability Pack Enterprise-lisenssi 20 käyttäjälle. Onnetar suosii seuraavaa henkilötä ja Sami Raita Electric Installations. Onneksi olkoon. Kaskolift. Onneksi olkoon. Eli Kasurisen konepaja. Toinen palkinto T1 Usability Pack Enterprise-lisenssi 20 käyttäjälle sekä vapaasti valittava Productivity Pack-lisenssi 1-5 käyttäjää. Ja Onnetar suosii seuraavaa henkilöä. Ja toisen palkinnon voittaja on Aulis Lundelilta Marika Hirvonen. Onneksi olkoon. Ja pääpalkinto pullo champagnea T1 Usability Pack Enterprise-lisenssi 20 käyttäjälle sekä vapaasti valittava Productivity Pack-lisenssi 1-5 käyttäjälle. Ja Arpa Onni suosii pinon pohjalta ja pääpalkinnon voittaja on Naps Systemsiltä Niina Kavalev. Onneksi olkoon. Kiitos.